jos toinen ei saa näitä. Jos toinen ei saa näitä koittaa, ja jos toinen saa, niin voi koittaa. Okei. Ei oikein näin. Se on Siistiä koittaa. Joo. Mikä se myy? Unofficial. Mä mukaan voisin voittaa ja sit pelattiin tosissaan. Sä häiriin aloittaa. Kyllä. Joo. Oisko rerundi? Oli nyt se riipu. Oi. Mä sain 3 vielä. Mä sain 2. Aina kaksi mun semmoista temppua, millä ois voinut saada kirjaimaa eikä sillä veti vittuun. Kauheet ylyt. Otetaan sit kuvia aloittaa.